Ja Reija, se on tarkentava kysymys, että mikä se tässä lääkärissä nyt oikein ja hoitsussa oikein on, että miksi ne tee niin kuin tietojärjestelmien rakentajat sanoo? Miksi ne, eikö ne tottele? Niin kuin mä sanoin, niin mä varmaan novisin näissä tietojärjestelmän asioissa tässä, mutta on niin kuin sanottiin niin kuin tästä HUSin yhteistyöstä, niin onhan meillä paljon esimerkiksi sanotaan laboratoriossa, että sä voit mennä Porvooseen ottaa merikokeen ja se tavallaan niin kuin, se tieto siirtyy siitä välittömästi, niin se analysoidaan ja sen jälkeen on diagnoosi selvillä. Ja tämmöinen niin kuin suuruuden etuhan tässä, niin kuin tässä osin on ihan ilmeinen. Ja kyllä tässä on niin kuin valtavat hyödyt olisi kyllä saavutettavissa, jos meillä olisi niin kuin tämmöinen yhteinen tietojärjestelmä. Miten se sitten saadaan ikään kuin sisäänäyttöä? Mutta tuo oli merkittävä, mitä sä sanoit, että tähän sähköverkkovertaukseen, että sen sitten haetaan myöskin kaikkea muuta. Haetaan niin kuin näitä tuotantolaitoksia ja sitten jos tulee semmoinen standardi, että laitat töpselin seinään ja sitten kun sulla tulee vähän vikaa, niin sun pitääkin maksaa vähän lisää siitä, että sä saat. Ja maailmalta näitä haetaan. Otan tähän yhden vertauksen, kun sain käydä tuolla Etelä-Koreassa Soulissa ja menin Samsungin sairaalaan. Puhutaan niin kuin tämmöisestä kilpailuttamisesta ja muusta, niin nimeltään Samsungin sairaala, ja sinne kun meni sisään, niin kaikki TV:t, magneettilaitteet, kaikki puhelimet oli tietenkin Samsung. Ei mitään muuta, ei yhtään mitään muuta. Ja sitten seuraava on niin kuin Hyundai-sairaala ja näin edespäin. Sekin toimi ihan hyvin. Ja siinä oli oikeasti tämä tietty standardi, mutta kun se oli niin kuin tavallaan hyväksytty ja sillä mentiin eteenpäin, niin se oli hyvä ja tehokas. Sitä ei voi sanoa, että siinä olisi niin kuin minkäänlaista sen kovempaa kilpailuttamista tämän suhteen ollut. Mutta me tarvitaan tämmöistä. Mutta sitten tämmöistä niin kuin yhteistä pohjaa ja yhteistä alustaa. Mutta sitten, että miksei nämä terveydenhuollon ammattilaiset tee niin kuin heille sanotaan, niin mä luulen, että kyllä ne tekisi, jos ne toimisi, mutta tällä hetkellä ollaan kyllä siinä suhteessa aika alkutekijöissä. Joo, ennen kuin mä annan Jarmolle puheenvuoron, niin olisiko sosiaalidemokraatit valmiita siihen, että rakennettaisiin tällainen Hyundai operoima sairaala? Vaikka Helsingin kaikki sairaat ulkoistettaisiin Hyundaille? No ei olla. Se on nyt täysin päivänselvää, että ei missään tapauksessa olla, mutta Korea, Japanikin on ihan, niin kuin, ihan oma maailmansa, että siellä niin kuin, tämä niin sanottu tehokkuus haetaan jostain ihan muusta kuin raastavasta kilpailusta. Mutta eikö se toimisi paremmin yhteen ja helpommin? Siellä se toimii, mutta siellä on muutenkin mentaliteetti ehkä vähän toisenlainen kuin mitä se tässä meidän niin kuin pohjoismaisessa järjestelmässä. Okei, ja nyt mä puheenjohtajana annan kommentit Jarmolle ja Villille, ja sitten mennään seuraava asia. Joo, noihin lääkärirenttuihin vaan. Tuo Pekka Susi, meidän terveiset, liittyy nimenomaan tähän asiaan, kun hän itse näitä järjestelmiä käyttelee ja on joutunut paljon käyttelemään. Niin kyllä siinä on ihan hirveästi, ainakin tämänhetkisessä tilanteessa, kyse ihan inhimillisestä turhautumisesta. Ja kun lääkärin palkalla tuijotellaan tiimalasia ja tehdään datan syöttötyötä järjestelmästä toiseen, kun järjestelmät ei keskustele keskenään. Ja kun rupeat laskeskelemaan, että hetkinen, me tehtiin tämä 20 vuotta sitten tehokkaammin kynällä ja paperilla ja data oli paremmin saatavilla kuin se on nyt, niin kyllä siinä on ihan oikeasti ihan inhimillisistä syistäkin kyse. Ja lisäksi tämä, että Suomessa on kuitenkin näitä yksityisiä terveystoimijoita, Mehiläinen vaikka, joku terveystalo. Mulle tuli tuossa mieleen, että mä soittaisin HUSin potilasasiamiehelle. No mä päädyin puhelinkeskukseen, jossa oli joku vastaaja, joka ei tiennyt, mistä mä saisin potilasrekisteritietoni. Mä taas toisaalta Mehiläisellä voin kävellä vastaanotolle, pyytää lääkäriltä otteen sieltä rekisteristä ja mä saan printattuna kaikki tiedot, mitä heillä on musta työterveyshuollon kautta. Kävisikö pirateille sairaala-opereetit vai Hyundai? Jos se tulisi halvemmaksi kuin nykyiset sairaalat, niin mikä ettei, mutta en mä usko, että se tulisi. Ei täkäläisellä siis ulkoistamismentaliteetilla, kun hankinnat tehdään tällä tavalla. Okei, ennen kuin siirrytään seuraavaan ajan, sellainen käsiäännöstä, kuka olisi valmis harkitsemaan sellaista jonkun kaupungin sairaanhoitotoiminta, niin tai vaikka yksittäinen sairaala tai terveyskeskus, niin se olisi jonkun yksittäisen yrityksen kokonaan operoinut. Eli Ville, Jarmo, Tuomas, mutta Otso ja Reijo ei. Mä en anna tähän kommentteja, kun sitten mennään seuraavaan asiaan. Mennään seuraavaan asiaan, joka on nimeltään hankintalaki. Kenen mielestä hankintalaki toimii hyvin? Käsi pystyy. Jos sitä osaa käyttää, niin se toimii.
No Tuomas, kommentti. Jos hankintalaki itse asiassa antaa tosi paljon mahdollisuuksia, mun mielestä monilla aloilla tai niin kuin eri sektoreilla urputetaan vähän turhasta, kun se hankintalan käyttäminen on kuitenkin loppupeleissä aika teknistä. Lähtökohta ja ongelma tulee siitä, kun ei tiedetä, että mitä halutaan tilata, eli ei olla mietitty niitä prosesseja, joihin halutaan vastinetta, kun sitä haetaan joltakin ulkopuoliselta tuottajalta. Rakennusalalla, kaupungeissa toimii hankintalaki käytännössä erittäin hyvin. Kunnat osaa käyttää sitä hyvin omalta kannaltaan hyödykseen. Ongelmat tulee sielläkin oikeastaan ainoastaan siinä, että kunnat haluaa kesken projektin nostaa laatutasoa, joka nostaa sitten hintoja. Otsula. Hankintalakihan tosiaan rakennusala on siitä hyvä esimerkki, että sehän on suunniteltu siitä näkövinkkelistä, että tässä ollaanko tilaamassa maansiirtokone, tai ollaanko tilaamassa lumiaura, tai ollaanko tilaamassa, tähän rakennetaan talo. Niin nämä kohtuullisen määriteltyjä hankkeita vielä IT-hankkeisiin verrattuna, joissa yleensä ei se ole virhe, että aloitettaessa ei tiedetä, mitä halutaan. IT-hankkeen tärkein tehtävä on se muodostaa se ymmärrys siitä, mitä halutaan. Ja se kestää. Se kestää lähes koko hankkeen. Tästä on sanottu, että tietojärjestelmähanke on projekti sen ymmärtämiseksi, mitä halutaan, ja sivutuotteena syntyy softaa. Ja siihen softan tekoon menee ehkä prosentti tästä ajasta. Mutta se on ihan totta, että ei se ydinongelma ole hankintalaki. Kyllä hankintalain puitteissa, nykyisen hankintalain puitteissa voi tehdä oikein hyviäkin hankintoja ja voi tehdä myös tietojärjestelmiä hyvin onnistuneesti ja ohjelmistohankkeita. Ongelma on enemmänkin siinä, miten sitä tavataan käyttää, miten sovelletaan. Niin kuin tästä yksikin IT-alan myyntimies joskus kohtalaisessa humalassa ehkä myönnettäköön totesi, että meillä nyt on Suomessa haluttu luoda sellainen kulttuuri, jossa ensin myydään ohjelmistot halvalla ja sitten sen jälkeen ruvetaan rahastamaan asiakasta muutostöillä ja ylläpidolla. Että hän katsoi, että tämä on niin kuin tietoinen valinta julkishallinnossa, että näin tämän pitää mennä. Tällä tavoin saadaan kivasti halvat hintalaput hankintoihin ja sitten sen jälkeen se raha tulee jostain muualta. Ja tämä on yksi suurimpia syitä, tämä niin kuin kulttuuri tai toimintatapa. Suurimpia syitä siihen katastrofiin, mikä suomalainen julkinen IT usein on. Okei, jatketaan kommentit. Ville Jarmo ja sitten Reijo. Joo, no siis mä uskoisin, että tämä toimisi paljon paremmin, jos pystyttäisiin kilpailuttamaan pienempiä osia järjestelmistä. Eli sanotaan yksi osa tuosta ohjelmistokokonaisuudesta, mutta ei sillä lailla, että sitoudutaan ostamaan koko roska yhdeltä firmalta. Jarmo? Kyllähän se laki välineitä antaa, eihän tässä siitä ole kyse. Mutta ei se poista sitä ongelmaa, että sitä hankintaosaamista ei löydy. Et puhuttiin esimerkiksi tästä, että järjestelmät täydentyy sitä mukaan, kun niitä tehdään. Onhan tällaisia projekteja tehtykin. Mutta sitten siinä tulee taas tällainen ongelma, että sieltä saattaa yksi osasto huutelee siihen, että me halutaan siihen tällainen ominaisuus, ja toinen osasto huutelee, että halutaan tämmöinen ominaisuus. Ja sitten se ei tavallaan tule ikinä valmiiksi, ja näitä ikuisuusprojekteja on. Ja sitten tätä on counteroitu esimerkiksi tässä HUSin projektissa silleen, että okei, ei anneta sen kasvaa projektin aikana, vaan kerätään lista kaikesta, mitä tarvitaan, ja sementoidaan se. Ja sehän nyt on taas niin kuin vielä enemmän metsään tehty homma. Joo, kyllä mä yhdyn tuohon näkemykseen, että osaaminen nimenomaan näissä ATK-tietotekniikka- ja tietojärjestelmäasioissa on kyllä puutteellinen. Mutta sitten noin yleiset tähän hankintalakiin, niin kyllä mä vähän olen sitä mieltä, että kun meillä on tulkittu sitä niin kuin Euroopan kireimmin, meillä on alhaisemmat kynnysarvot, 2 kertaa alhaisemmat kuin miten Ruotsissa näissä palveluissa, se on johtanut valtavaan myöskin juridiikkaan ja tämmöiseen hankintabyrokratiaan, joka ei ollenkaan niin kuin edistä tätä kokonaisuutta, että tässä niin kuin on vähän yksityiset monasti laittaa sisään, niin sen jälkeen kun ne häviää, niin sitten käydään oikeutta ja näin edespäin. Ja tämä hankintabyrokratia niin se pitäisi vähentää ja näitä kynnysarvoja nostaa, niin päästäisiin asiassa eteenpäin. Mutta periaatteessa se kyllä antaa kovasti mahdollisuuksia, niin kuin tässä todettiin. Ja monissa maissa nyt pohditaan näitä laatutekijöitä, että mitkä on ne laatutekijät, erityisesti sosiaali- ja terveystoimassa, voisiko siihen sitten liittää muitakin asioita. Esimerkiksi Tanskassa on semmoinen esitys pöydällä, että jos yksityinen voittaa hoiva- ja hoiva-alaan liittyvän kilpailutuksen, niin se velvoitetaan ottamaan kunnan määräämiä vaikeasti työllistettäviä tietoksen ajaksi yritykseen.
silloin puhutaan niin kuin ihan toisesta niin kuin sosiaalisesta vastuusta ja näin edespäin. Tällaisia asioita tähän on nyt tulossa myöskin, mutta tämä IT-juttu on sitten niin kuin ihan oma maailmassa. Mennään myös eteenpäin. Nyt ei ole enää kommenttia tähän. Nyt puhuttiin hankinnasta ja annetaan kameramiehelle tauko, niin kuin taukopaikka.